Sirveso. Keoso. Xuneuelurum. Xeverator. Menatol. Suet horostrozui. Zulurogos. Nuclear omnicide. Oralu usneot. Homor atalatos nue. Zum curos. Zetchurorosin. Xone Zebethos Debunian Perdict Xonos Zueset Gulhet Kesos Gusgemot Ia Zui Arumol Duzui Xueurator Isheto Tu Xgaba Supe Nikurat Meweth Osallistu meidän omalla vastuulla. Mahdollista totaalista mielenterveyden menettämistä ei korvata järjestäjien, bändien tai ravintolan toimesta.